Oripään sähkön pregameissa Jero Talvinen. Tänään punamustat Loimaalla. Mikä fiilis ennen peliä? No hyvä fiilis, kun vastustajakin on kova, niin saa palata kunnolla ainakin tänään. Niin, aika usein on mua vastaan ollut aika kuumiakin pelejä. Odotatko, että semmoinen nähdään tänään myös? Kyllä, kyllä tänään kova peli on. Mitäs muuta vastustajasta on todella ehkä nimivahvoin porukka tällä hetkellä tästä meidän lohkosta? Ketä sieltä haluaisit nostaa esille? No varmaan toi kessyttelyä jokeri on toi Helini. Helini nimisiä ainakin. Pidun kuvaa lyö, että saa olla tarkkana sen kanssa. Kyllä. Mitäs sitten omasta miehistöstä tänään? No tänään on nopea porukka ja nuori jätkiä, niin peli kulkee tänään varmaan aika hyvin. Nopea ja nuori kuin Kalttonen tulee vai? Niin. Kyllä. Onko jotain tulosveikkauksia, että miten hommat menee? No en tiedä, voi olla, että menee varmaan superiin varmaan mennä. Tuolla on varmaan tiukka peli. Ei mikään helppo peli tuolla ei kummallekaan. Kyllä, aika kuuma keli on tulossa. Miten se tulee pelaajana vaikuttaa? No tarvitaan kautta tosi hyvin ja säästellä siinä ei mene pesän välillä. Jos vähänkin saa ottaa happeen, niin ottaa. Just näin. Hyvä. Kello 16. Showtime. Pesiskoulupeli. Nähdään siellä. Jees.